luterilaisesta kirkosta ja monia muita Veija Grönfors eri palvelijoita, niin siinä Alpo rukoili ihmisten puolesta ja yksi pitkä rajajääkäri, 2-metrinen mies tulee 4-5 metrin päässä ja Alpo käänti katseensa ja nosti kätensä. Mies tipahti lattiaan siihen. Mä ajattelin, että kyllä on ihmeellinen Jumala. Kerro tästä Jumalasta meille. Haluan sinulle Raamatun paikan, jonka itse olen monta kertaa lukenut. Hyvin tuttu ja merkillinen ja merkittävä Raamatun paikka. Luukkaan evankeliumin 10. luku päättyy tällä tavalla. Heidän vaeltaessaan eteenpäin Jeesus tuli erääseen kylään. Muuan nainen nimeltään Martta otti hänet luokseen. Martalla oli sisar, jonka nimi oli Maria. Tämä asettui istumaan Herran jalkojen juureen ja kuunteli hänen puhettaan. Marta taas ahersi palvellen vieraita. Hän tuli sanomaan, Herra, etkö välitä siitä, että sisareni on jättänyt nyt yksinään palvelemaan vieraita? Sano hänelle, että hän auttaisi minua. Mutta Herra vastasi, Martta, Martta, sinä huolehdit ja hätäilet moninaisista asioista, mutta yksi on tarpeen. Maria on valinnut hyvän osan, eikä sitä häneltä oteta pois. Vuosikymmenet pienessä elämässäni on rientänyt yllättävän nopeasti. En tiedä, miksi minulla nämä vuodet kulkevat niin kiireesti, vaikka olen pohjalainen ja siellä yleensä vähän hitaampaa, Savossa elämän nopeampaa. Mutta sielläkin auringon kehä käy samaan tahtiin niin kuin täällä Savonmailla. Tämä tapahtuma lähes 2000 vuoden takaa on meille tallennettu hyvin merkillisissä merkeissä. Oli hyvin tavallista, jos juutalaiseen kotiin joku vieras tuli, että ohjelma oli juuri tällainen, ruoan valmistus. Ei käyty pakasteella, ei pantu mikroa päälle, vaan se vei aikaa enemmän kuin 3 minuuttia ja joskus enemmän kuin 3 tuntia. Ja Martta kyllä hallitsi tätä ruoan valmistusta, mutta hän oli hyvin ärtynyt siitä, että hänen sisarensa asettui vain Jeesuksen jalkaan juureen kuuntelemaan Jeesuksen opetuksia. Ja viimein hän tuon keittiökiukkuunsa purkaa sanoihin. Etkö opettaja sanoisi sisarelleni jotakin tästä syystä, että olen jäänyt yksin palvelemaan vieraita? Sano tuolle Marialle, että hänkin muuttaisi asentoa ja aloittaisi nämä ruoan valmistus- ja tarjoiluasiat. Mutta tuossa pienessä, lämpimässä, mielenkiintoisessa hetkessä tapahtui jotain hyvin yllättävää. Jeesus sanoi jotain sellaista, johon Martta varmasti ei ollut varautunut. Martta, sinä huolehdit moninaisista. Yksi asia on ylitse muiden, sitä hän halusi sanoa. Maria on valinnut hyvän osan ja sitä ei oteta häneltä pois. Suomalaisessa kristillisyydessä usein nämä taivasasiat tuntuvat olevan tänä päivänä hyvin marginaalisia. On ihmisiä, joille hengelliset asiat sopivat, kuuluvat, luonteen, elämän, taustoitten, suvun, ystäväpiirin ja muutenkin harrastustensa perusteella. He ovat enemmän tai vähemmän kristillisiä. Mutta sitten on ihmisiä, joita se kuulemma ei kosketa millään tavalla. Ei millään tavalla. Aivan kuin kaikkivaltias Jumala
olisi luonut maan päälle ihmisiä, jotka eivät olisikaan hänen luomiaan. Olisivat kehittyneet, suuntautuneet, tulleet tähän maailmaan muuta tietä. Se ei kuitenkaan ole totta. Ihmiselämässä on vaihtelevaa. Tänään häät, huomenna hautajaiset. Juuri oli elämän kevät meillä kaikilla. Ja nyt alkaa iltapuoli, ilta-auringon säteet meidän elämämme polkua valaisemaan. Juuri kun saavuin tänne, eräs uskova seinältä soitti, pyysi tiistaina audienssia hautajaisvalmisteluihin ohjelmaan, joihin on pyytänyt minua siunaamaan edesmennyttä matkaa ja meidän seurakuntamme jäsentä. On niin erilaista olla tällaisissa kesäseuroissa, erilaista miettiä hautajaisia, siunauspuhetta. Ne on niin erilaisia asioita ja kuitenkin ne on niin samanlaisia. Luuletko, että muutun mustaksi? Ensi lauantaina en. Ajattelisitko, että tempaisin jostakin sellaisen harmaan, murheellisen, surullisen sävelen ja koittaisin puhua sitten siltä pohjalta? En. Olen saanut Jumalalta niin yksivärisen lahjan siinä mielessä, että elämä kohtaa täällä meitä samoissa väreissä kuitenkin, oli häät tai hautajaiset. Vaikka melodia olisikin toisenlainen, niin elämän tosiasiat eivät muutu, sillä kumpaa juhlaa vietämme. Tärkein ihmiselämän kysymys on hänen oma valintansa. Taivas ei ole automaatio, ei olekin tietokonepäätteellä naputeltava asia, totuus, asema, paikka, vaan se on valinnan seurausta. Jumala lähetti poikansa maailmaan avaamaan ihmiselle taivaan, ikuisuuden, tuomituksen langenneelle, tuomitulle ihmissuvulle. Mutta siinä on yksi tärkeä, merkittävä osuus myöskin jokaisella ihmisellä, hänen oma valintansa. Oma valinta. Ja Jeesus nosti sen esille hetkessä, joka millään tavalla ei nyt ollut hautajaispäivä, vaikka samassa kodissa hyvin pian olikin hautajaiset ja Jeesus myöhästyi niistä. Mutta hän muutti nuo hautajaiset, joissa suru ja murheellinen syvä, hyvin erilaiseksi. Eikö Jeesus oikein ymmärtänyt tätä ihmiselämän syvää suruaikaa ja murhetta? Oliko hänellä varaa? Oliko hän ylimielinen myöhästyessään hautajaisista samassa perheessä? Ei. Hän oli ylösnousemus ja elämä ja on sitä tänään. Ja siksi tuo yksi asia, joka tuossa kodissa nousi kerran niin voimakkaasti pintaan, valinnan oikeus ja osa. Valita jotakin sellaista, jota ei koskaan oteta pois. Vaikka en olekaan aivan Metusahalan ikäinen, olen nähnyt paljon tässä elämässä, monenlaista asiaa. Olen nähnyt erilaisia ihmisiä seisomassa elämänsä, herätysvalinnan, pelastusasian, taivasasioiden edessä. Olen seurannut, miten nuori ihminen, niin kuin itsekin ja monet muut, aloittavat tämän elämänsä kevätpuolella kovalla keräyksellä. Menet tämän päivän lasten kamariin, niin jos tasapainosi ei ole hyvä, et selviä kaikkien lelujen yli kompostumatta tai särkemällä jotakin. Sitä on niin paljon. Sitä kertyy niin paljon.
Ja kun muutama vuosikymmen on mennyt, kaikki varastot ja aitat on täynnä tavaraa, kirpputorille, kierrätyksiin ja mihin sitä veisi ja aina vain täytyisi vielä ottaa lava, vuokrata ja kaatopaikalle loput. Olen ollut liian paljon tekemisissä joskus omasta mielestäni näissä inventaariossa, kun kaikki otetaankin pois. Syöpäsairaiden lähtevien luona sairaalassa, kodeissa. Ihmisiä, jotka ehkä syövän murtamana monet ovat lähtösuoralla, ovat vielä pyytäneet käymään, rukoilemaan heidän puolestaan. Nuoria ihmisiä, jotka juuri keräsivät tavaraa kaikella innolla ja mielenkiinnolla. Kun katseemme kohtaavat, pari vuotta sitten saattoi olla, iloitsimme elämän keväästä, mahdollisuuksista, Jumalan siunauksista. Ja nyt puhumme hiljaa. Kostein silmin on tullut purku, lähdön hetki. On lähdettävä täältä pois. Mikä kaikkein painavinta on silloin? On se, että on valinnut Jeesuksen. Niin kuin Betanian Maria muinoin. Sitä ei oteta pois. Kaikki muu meiltä kerran tässä ajassa otetaan pois. Vain se on ikuisuusasia, jota ei oteta pois. Vain se. Olemme valinneet Jeesuksen. Ei automaatiosta, ei kahvi eikä muista automaatiosta, ei seurakuntien automaatiosta, ei levyautomaatiosta. Ei, me olemme sen henkilökohtaisesti vastaanottaneet. Mistä sen tietää, jos on vastaan ottanut elämäänsä Kristuksen, pelastuksen, Jumalan armon sovituksen? Mistä sen oikein sitten voi tietää? Se on niin suuri ja mahtava ja syvälle luotaava asia, kun ihminen kadottaa oman elämänsä ja vaihtaa sen ristiin. Haluaa sydämessään yhdistyä Kristuksen ristin kuolemaan, että olisi osallinen myöskin Kristuksen ylösnousemuksen todellisuudesta. Ja kun on, hänellä on osa, jota ei sairaalan teho-osastolla, ei jollakin pois lähtevien hoito-osastolla oteta häneltä pois. Ei, hän saa omistaa sen aina ja ikuisesti. Halki ikuisuuksien hän saa omistaa sen. Hän on valinnut Kristuksen, pelastuksen, syntien anteeksi saamisen todellisuuden. Monien tarjousten keskellä, elämän kipuinen ja kyyneltenkin keskellä, hän on pitänyt siitä kiinni. Sitä en halua vaihtaa pois. Miten voisi sopia? Joku tällainen Betanian Marian valinta ja Kiuruvedellä ja Pielavedellä ja lähiympäristössä, jossa tällaiset kauniit kesäiset illat järvien rantamilla löytyy. Meillä ne on viljapellot, savipellot Pohjanmaalla, kuivuneet joet, soistuneet järvet, madaltuneet järvet. Teillä on kaikki tämä kaunis, mutta miten täällä voi puhua ihmiselle sellaista? Nyt on ilon ja riemun hetki, niin on nyt lauantaina. Mutta kun emme tiedä, onko se sama ilo ja elämän meno huomenna sunnuntaina. Siksi pitää selvittää nämä viisumiasiat. Jos aikoo matkailla, täytyy olla viisumiasiat kunnossa.
Ei auta selittely, ei auta puolustelu, ei auta lentokentän tiskillä oma sävellys ja nyrkin pöytään lyöminen, että kaikki minut tuntevat kiuruvedellä, minä lähden nyt Haimahan. Kuule, ei se ihan niin käy, sori vain. Siellä on virkailijat, joilla on vähän erilaiset vaatteet, ne eivät ihan sortseissa ole siellä tiskin takana, mutta niiden sanaa virkansa nojalla painaa paljon. Jos sinun paperisi on kunnossa, hymyileviä katseita, hyvää matkaa. Menkää siitä luukusta sisälle, menkää siitä ja siitä, hyvää matkaa, hyvää matkaa. Ei tarvitse lyödä nyrkkiä, ei tarvitse polkea, ei tarvitse repiä peliverkkareita eikä perpereitä. Tiskillä kaikki on kunnossa. Passi, lentolippu ja vielä oikealle lennolle ja vielä oikeana päivänä, eikä vahingossa muistanut parilla kuukaudella väärin. Siksi, kun taivas tarjoaa ihmiselle osaa, jossa ei kellään toisella ulkopuolisella ole mitään vastaan sanomista sinä hetkenä. Ei kuoleman valtialla, ei pimeyden ruhtinaalla, vaan miehellä, joka Golgatan keskimmäisellä ristillä sanoi, se on täytetty. Hän on allekirjoittanut. Ne paperit on hänen verellään leimattu. Kaikki on selvä, kaikki on maksettu, kaikki on sovitettu. Sitä varten hän kerran tälle tellukselle tuli. Kuule, siinä on jotakin, jota omistaa ja säilyttää. Ja sanoa kerran tälle maailmalle ajalle, näkemiin ystävät rakkaat. Jos valintanne on sama, kohta tapaamme toisessa maassa, paremmassa maassa. Maria valinnut siis henkilökohtaisesti tehnyt päätöksen, istuu Jeesuksen jalkain juuressa, kuuntelee hänen puhettaan tarkasti, koska tuon miehen sanoissa oli elämä, oli rauha, oli sopusointu, oli selkeys, oli kirkkaus. Kun itse tuon saman hallitsijan jalkain juuressa 11-vuotiaana poikana tein elämäni tilikirjoista selvää. Muistan vieläkin tuon itsenäisyyspäivän illan pienen pojan sielussa ja elämässä. Se oli kuitenkin merkittävä asia, vaikka jotkut kyläläisistä olivat syvästi huolissani minun henkisestä terveydestäni ja olin paikasta vanhojen mumman kanssa siellä polvillaan. Eihän se sovi tuollaiselle nuorelle pojalle. Sehän vie häneltä henkisen terveyden. Ei se vielä kuitenkaan ole vienyt ja vuodet ovat viereineet armahani. Uskon, että ei se ole henkisen terveyden syy tulevaisuudessakaan. Uskon, että se on minun sielulleni parhaita lääkkeitä, parempia kuin mitkään unilääkkeet. Jos tämä asunto joskus vähän jo alkaa kolottamaan ja nytkin selkäleikkausjonossa odottelen, että lääkäri vähän putsaisi selkärankaa, niin ei se taas vaikuta siihen osaan, mikä on kirjattu Jeesuksen kanssa 1956 itsenäisyyspäivänä. Ei siihen voi puuttua, neurokirurgi ei siihen voi, ei kukaan leikkuuveitsellä voi sitä poistaa. Se on varmemmassa tallessa. Se on hänen käsissään, jonka tunnen, jonka kanssa on elänyt yli 50 vuotta ja kohta tapaamme toisella planeetalla hänen kanssaan. Entä sinä, ystäväni? Mikä sinun elämässäsi on nyt päivän kysymys? Mitä sinun rauhaasi sopii? Jos olemme sinne menossa,
niin mieluummin vaikka nyt heti. Mutta jos ei se tapahdu tänään, vaikkapa huomenna, vaikka ensi viikolla, ensi vuonna, 10 vuoden päästä, 20 vuoden päästä, ei se muuta asiaa. Me sanomme, että se sama vanha sanoma on meidän sydämessämme. Tehty valinta, tehty päätös, vastaan otettu pelastus, lahjana armoksi. Rukoilemme nyt yhdessä tässä. Rakkain Jeesus, kiitos tästä illasta. Kiitos lauloista, taivaasta, matkan teosta, sinun valmistamasta elämästä, joka on enemmän kuin sävel ja sanat, ovat syntyneet siitä hengestä ja siitä maasta, joka Jeesus on sinun kotimaasi. Sinä olit vain täällä kerran käymässä sen tähden, että mekin osaisimme sinun maahasi eräänä päivänä. Herra, sinä sydänten tuntija tiedät ja tunnet, mitä meidän rauhaamme nyt sopii. Sinä puhut tavalla ja toisella. Sinä valitset, Herra, puhehetkesi, joskus niin yllättävässä ja oudossakin paikassa, silloin kun emme sinun puhettasi odottaneet. Sinä pysäytit kuin Betanian kuulijat hetkeksi vakavilla sanoilla valintaa tekemään ja vastaanottamaan. Kiitos Jeesus, että saamme sinun hyvistä lahjoista kiittää, mutta ennen kaikkea voimme kiittää tietoisena, että sinä olet syntiemme sovittaja, pelastaja. Kiitos, että olemme saaneet monet meistä tulla luoksi. Ja Herra, jos joltakin puuttuu tämä kokemus, kiitos, että on tämä lauantai-ilta tässä ja nyt. Aamen. Kaikkia hyvää ja siunattua kesää teille, ihan jokaiselle nuorimmasta vanhimpaan. Kiitoksia Alpo. Lauluryhmä Erkki laulaa tässä ja sitten tämän jälkeen tuolla makkarat rupeaa lämpiämään ja meillä ei ole mihinkään kiirettä, niin kuin Alpo sanoi, niin tule ja keskustele ja sano Jeesukselle, että tässä minä olen. Luottamuksen Jeesukseen voi asettaa. Koko elämäsi hänelle luovuttaa. Peri Jeesuksen nyt sovituksen tuo. Yhä henki sisimmässä uutta luo. Usko Jeesukseen on enemmän kuin mielipiteet maa.
se on enemmän kuin osaamme me ajatella.